Joo, mä tulin nyt tänne Lidliin. Mä kattelen, että mitä täältä nyt sitten tänään. Mitä täältä tänään? Onks täällä mitään halpoja? Täällä ei oo kuin niitä 20% alennuksia, se on. Otetaan tosta naurisosastolta. 1, 2, 3 naurista. Nää on varmaan niitä saksalaisia nauriita. Vieläköhän täällä olisi munatarjouksessa? Olisiko niin hyvä säkä, että täällä olisi munaa tarjouksessa? Täällä on jotain alennuksessa, mutta en mä varmaan näitä. En mä näitä. Voi vittu, nyt ne on jo 165, saatana. 165. Mikä vappu, niin toi on toi, en otta vittu, on liian kallista mun mielestä nyt. Nää nyt 65 yli senttiä rupee. Ikävä. Ja täällä ei oo enää sitä marinaadia näistä niin paljon, että en mä taida niitäkään ottaa. Mitähän mä nyt ottaisin? Otetaaks tollasta. 1, 2, noin. Mitäs sitten ottais? Otetaan pari purkkia hernaria. 1, 2, 3. En mä tiedä, tarviks mä sitten enää mitään muuta. Jotain hyvää. Jotain helvetin hyvää, mutta se tonnikala oli niin kallista. Pärjäisinköhän mä nyt näillä? Mä taidan pärjätä, kuulkaas, näillä. Tarviiks on mitään muut? No jos mietin parasta, kun kerran täällä nyt ollaan. Enkä mä nyt oikeesti tarvi mitään. Siinä on nauriita ja tolleen. Puuroriisiä olis. Tomaattiketsuppia. Minkä takia toi Heinz on muuten helvetin kallista? En mä sitä kyllä. Hei, niitä lihaliemikuutioita, niitähän mulle ei oo. Missähän niitä oli tässä, muistaakseni jossain. Täällä oli jotain halpaa. Toi oli lihaliemikuutio 12 kappaletta. Onks tää nyt oikeesti tää? 12. Otetaan niitä 3 pukettia. Niin. Kihtikuutiot. Paitsi ettei mulle kyllä kihti niin paha oo, että tosta tulis mitään, mutta nyt meillä on tässä raikkaat ja ravitsevat einekset, pistetään siitä kulkemaan sinne ja tällä systeemillä. Sit varmaan pärjää tästä maitoa, kun mä en nyt vittinyt ottaa, kun se on niin helvetin kallista. Mutta otetaan täältä. Ei oteta noita isoja. Missä niitä pikkupusseja? Täänäks niitä nyt sitten oli? Tää on joku 1 ja otetaan vielä 1. Siinä oli mun ostokset.